Jussi Tapolla back to back viikonloppu edessä IFK:ta vastaan. Pirun kovat peliviikonlopput jatkuu. No, tuntuu siltä, että hallit on täynnä molemmissa paikkakunnilla ja tiedetään IFK:n taso. He ei ole alkukaudesta pystynyt pisteitä keräämään varmasti heillekään tai kenenkään ennakko-odotusten mukaisesti, mutta huippupelaajia täynnä oleva joukkue. Niin, nyt tosiaan kun pelataan niin sanotusti mini-playoffit, niin muuttuuko peli jotenkin? Varmaan jonkinlaisia mätsäyksiä ainakin tapahtuu. No totta kai, tietysti tänään kun pelataan 18.30 ja huomenna pelataan kello 15, niin se muuttaa tietysti fysiikan ja niin kuin palautumisen osalta paljon tuota asiaa. Ja katsotaan, mitä sieltä rupeaa löytymään. Että totta kai, jos siinä ekassa pelissä jotain tapahtuu, niin varmasti se heijastuu sinne toiseen peliin. Niin kuin sanoitkin, että IFK on varmaan vähän alisuorittanut, mutta kuitenkin tosiaan rosteri on ihan äärettömän kova. Niin millaisena mittarina ja niin kuin pelillisenä antina tämä viikonloppu meille toimii? No kyllä se meille osoittaa sitä, missä mennään. Kyllä tiedetään, että IFK tarvii kaikkia pisteitä, mitä he pystyvät keräämään. Ja tässä hetkessä tietysti kaikki joukkueet lähestulkoon on siinä tilassa, että kova kamppailu pisteistä on. Ja toki me halutaan itse pelata parasta mahdollista kiekkoa tämän viikonloppuun ja nähdä sitten taas asioita, missä pitää parantaa. Niin, millaista peliä sä ylipäätään tälle illalle povaat ja minkälaisia asioita sä haluat tänään ja tänä viikonloppuna nähdä joukkueessa, koska nyt niin kun pystyy vähän treenaamaan sitä playoff-tyylistä pelaamista? Kyllä tässä tunteet pinnassa varmasti on, että mä uskon, että se viime vuoden finaali kuitenkin vähän heijastelee ne tapahtumat sieltä, heijastelee tähän päivään. Me ei olla pitkään aikaa pelattu IFK:ta vastaan, että meillekin tämmöinen uusi kokemus taas tässä vaiheessa. Ja katsotaan, mä luulen, että pelaajat kyllä valmistautuu ja yleisökin valmistautuu. Hienoa viikonloppua.